most important thing to do is to stand up and do what you say. Ensimmäinen vaihto on kyllä tasainen, että kuulostaa ei uskalla edes sanoa, että kuka siellä ensimmäisenä tätä kapulaa vaihtoi. Katsotaan, mikä on tilanne sitten, kun tytöt pääsevät tänne loppusuoraan. Tässä erässä erävoiton vielä 52-64 Tampereen perinnön ykkösjoukkoon sinne juuri.